molemmatkin joukkueet ovat toisessa erässä kertaalleen onnistuneet maalin teossa. Pulli, katsokaa kiekollista itseluottamusta. Pulli nousee puolustajan paikalta, lähes kävelee. Kävelee, hai! Valtteri Pulli osuu jälleen! Mitä tapahtuu Jyväskylässä? Tapahtuu sitä, että Pullille aletaan varmasti suunnittelemaan jo Turussa patsasta. 1.43, toista erää pelaamatta. Ja tämä raamikas puolustaja osuu jälleen. Kauden toinen osuma, joten mitä jos sitä muutama minuutti sitten ensimmäistä. Tällun avauserässä, jos vertaa Jypiin, ei ole oikein enää Jyp saanut koneitaan. Käytiin sitten, Christopher tulee 2-1. Oi mikä pörsä! Oi mikä pörsänä painaa Jyp ja kaventaa tämän pelin kahteen yhteen. Braden Christopher vispaa kyllä sellaisena taideteoksen, ettei tarvita kuin enää leimasinen siinä loppuun. Ja sen leimasinen iskee Reed Gardiner, joka kaventaa tämän pelin kahteen yhteen. Kääntö nopeasti ja katsokaa noita. Maalin edustalla siellä pitkään Paajasen ja Zersmanin välillä. Ilves selvittää tilanteen. Hyvä haku selustaa Odenille. Melartille tulee jäähy, mutta tulee maali! Ei tule jäähyä, vaan tulee maali! Ja kapteeni Emeli Suomi on siellä paikoilla. Ja Suomi huudattaa tamperelaisyleisöä. Joonas Odeen esityö ja Emeli Suomi. Ja Ilves johtaa 2-1. No siinä se Odeni. Joo. Laidasta tulo tulikin sitten jo, Melartti jää siinä pikkusen kakkoseksi ja joutuu ottaa vähän käsillä kiinni ja sit olisi tullut tosiaan jäähy, mutta Ohtamaa. Lager antaa paine. Cody Kunin. Leskinen tulee, saa kiekon siitä, tulee nokki Kaleespa ja onpa upea! On todella loistava suoritus kovasta vauhdista. Viimeinen siirto on rystypuolelle. Ja Kärpät joutaa ottelua ensimmäistä kertaa. 6-5, Ville Leskinen, 2 maalia peräkkäin. Liikkeelle pudotus Jormakalla, Jormakka kääntää Aaltoselle, Aaltonen tulee keskialueen yli, liukuu nätisti kiekon kanssa, tulee loppuun asti, loistavasti, ja tässä nähdään sitä henkilötaitoa. Näin tulee Juha-Matti Aaltonen purjehtii tuolta Homhanmaalin edustalta lähestulkoon kiekon kanssa. Höpöttää pelikaas puolustuksen ja lopulta myöskin Bartoszakin ja lukemat ovat tää Jukureille 1-0. Joo, Juhis näytti, että ei täällä ihan